Joukkueesta toiseen mentiin sellaiselle, mihin vedettiin vaan uusi väri päälle, mutta sä et löytänyt niistä varastoista. Löysit kuitenkin Pittsburghin ajan hanskat. Mä en tiedä, missä tämäkin on kaivannut tai piirtynyt sun verkkokalvoille. Tätäkin alkaa selittää. Mutta joo, kyllä mulla oli aika old school jätkä näiden hanskojen kanssa, että niitä teippailtiin ja en ollut ehkä huoltajien paras kaveri. Että mentiin vähän vanhojen seurojen väreissä ja taitaa olla joku 15 paria maajoukkojen väreissä hanskoja kotona, että ei mitään saamatta olisi niillä pystynyt suoraan turnaukseen lähteä pelaamaan. Mutta yhdet hanskat per peli? Yhdet hanskat per peli oli mulla, joo. Sä et kuulu niihin, kenen hanskoja aina kuivataan sen takana? No rankkarehistä kun mentiin, sitten oli kahden rankkarehin kuivat hanskat. Mamma lähti kulkemaan ja maalivahti, ettei katsellut videoita näköjään ihan yhtä paljon kuin nykyaikana, että ollaan samalla kikalla aika paljon mentiin. Mutta olihan toi tiedos ympäri liigan toi sun, että sulla on noin kaksi. Mitä sä aina varjoit, minkä sä kaivat takataskusta, että oli ihan semmoinen ilmiö. Kyllä se olisi pitänyt poiskin saada, eikö niin? Jos kaksi kikkaa on vaan kaikilla, niin kyllä joku pitäisi saada kiinni.